Ehdi eka. No joo, vähän ehit. Minun se, oliko se granaatti vai mikä vittu se? Ei, kun sun takana oli ansa. Aa. Ai, ai, ai. Okay. Au. Ai. En mä... Joku paskeinen ampuma. Mm. En mä onneksi vielä kuolla. Vähän pahasti ainakaan. Kovin pahasti. Kuolit vaan vähän vai? Vähän kuoli sisältä lähinnä. Tätä hengailla täällä piilossa. No niin, mennäänkö valheen paljastamiseen vai ei? Jep. Varmaan me tavat, joo. Mä oon dulossa. Dullaan, dullaan, täältähän me dullaan. Tuolla menee Farsoni. Täällä on Mira. Aha. Vähän parempaa haulikkoa. Missä on Radi? Jumaliste! Aa, Pertegorista. Ah, Radikin oli kuollut. Ketä tappuraa? Eiku... Jonkun... Kuka tappuu Radin? On aika tällainen jännä. Tapoit sä itteäsi.